We've received hundreds of emails from around the world asking us how 2K is better than the rest. I took out the most extreme ones. Can you hit it with a sledgehammer? Can you bend it? Can you sandblast it? I would like you to rub the 2K paint with gasoline. We'll just do it. Extreme way, why not? That's it. Let's go for it. Tässä sarjassa perehdytään suomalaisen harrastetallien toimintaan ja kulttuuriin. Seurataan meikäläisen omien sekä vieraiden projektien ongelmia ja edistymistä. Vierailen kameran kanssa myös harrastajien talleilla ja alan ammattilaisten yrityksissä. Minä olen Janne Uskali ja tämä on B1 Garage. Moikka vaan! Olisiko teillä hetki aikaa puhua Jeesuksesta? No ei nyt sentään. Mut mitäs jos vähän puhuttais Blacklist-puikista? Katokilpurista. Tänään oli sellainen ajatus, että mä vähän kertoisin tosta autosta tarkemmin, vähän sen historiasta ja mihin sillä ollaan niinku tähtäämässä ja menossa. Ja lyhyemmittä puheitta mennään suoraan asiaan. Mä hommasin kyseisen auton noin 6 vuotta sitten. Ja mun piti ostaa se alun perin ihan rullaavana ja laittaa siihen LS tuplaturbomoottori sit ajan kanssa. Mutta tämä kyseinen auto oli varustettu silloin jo isolohkolla, vaikka se on alkuperäinen Grand National puikki, missä on V6 turbomotti, niin siihen oli kuitenkin ajan saatossa niin edelleen omistaja vaihtanut isolohko V8 moottorin. Ja mä en rupea tässä nyt sen enempää sitä avaamaan, mutta anyhow, loppujen lopuksi auto kuitenkin tuli mulle sitten moottorin kerran. Et vähän se enemmän kirpas, mutta mä pääsin sillä saman tien ajamaan. Ja Blacklistahan mulla oli tarkoitus sillä mennä heti suhaamaan, että se siinä oli mulla niinku ihan selkeä tavoite, niin kuin auton nimikin osittain kertoo. Ja autohan toimi yllättävänkin hyvin ja meni vaparina yllättävän kovaa ja oli ennen kaikkea niin kuin toimintavarma. No niin! Lisää mettaa ja Janne vetää kumit latuun! Vuosien varrella niin nälkä kasvaa syödessä ja siitä sitten tuli päivitetty ensiksi ilokaasusarjalla ja sitten samalla vähän isommilla takarenkailla ja kapeammalla taka-akselilla ja neliliikki tuennoilla ja näinhän se niinku näissä yleensä tuppaa käymään.
Mutta koko ajan tietysti vaan ajatuksena se, että Blacklist-sarjassa niin taso vaan koveni ja koko ajan mentiin kovempaa, ja jos halusi kärkipaikoista taistella, niin auto oli vaan pakko päivittää. Ja kyseisen auton kanssa käytiin monta kertaa myös esimerkiksi Virossa vähän keulimassa. Ja oikeastaan parhaat keulat siellä saatiin useampia vuosia takaperin, kun oli eka kerran isolla renkaalla vähän enemmän pitoja ja ilokasutkin kytkeytyi laakista. Ja kuten videosta, in-car-videosta huomaa, tää oli aika mielenkiintoinen tilanne. Auto keulii niin rajusti, että takapuskuri hipoo maata, ja kannattaa huomioida, mitä tapahtuu pelkäjän lattiamatoille. Eli nehän nousi sieltä G-voimista ilmaan ja lensi suoraan pelkäjän selkänojaa vasten. Ja nehän pysy siinä kiinni niin kauan, kunnes kaasua hellitettiin. Mun mielestä se kertoo aika hyvin ton auton kiihtyvyydestä jotain. Että sä voit itse heittää sun omassa autossa lattiamaton tohon selkänojalle ja katsoa, että pysyykö se siinä pelkällä niin painovoimalla. Mutta joo, tossa sitten osa tietääkin, että käytiin Amerikassa ajamassa Drag Week-osakilpailua enemmän ja vähemmän epäonnisen, mutta mielenkiintoisen, ennen kaikkea hauskan reissun saattelemana. Et silloinhan autona oli Plymouth Vippi, mikä oli sitten Lahtikon Jussin ja Aukion Jykän omistama auto, missä minä olin sitten toimin kuljettajana ja vähän niin kuin yhtenä projektin vetäjänä. Mutta siellä oli tosiaan niin paljon epäonnea, että meillähän jäi koko viikon kestävä turne aika pahasti kesken sitten, että mulla meni parin tunnin sisällä, niin tokana kisapäivänä oltiin vielä hyvillä sijoilla omassa luokassaan, niin mulla meni akillesjänne poikki ja tuli viiltohaava silmään. Ja samana iltana vielä sitten autosta hajosi moottoritielle, että se oli aika niinku totaali tuho. Mutta tästä syystä jäi kuitenkin kova nälkä ja palava polte siihen, että kyseiseen kisaan pitäisi päästä vielä uudestaan, vaikka se oli suunnattoman kallis ja iso ponnistus jo viime kerralla. Ja nyt sitten tätä Blacklist-puikkiä mä halusin nyt lähteä viemään sitten sinne samaan kisaan. Ja se taas tarkoitti sitä, että moottorikombinaatio piti muokata siitä korkeapuristeisesta ja viriteisestä vaparimoottorista niin matalapuristeisempaa turbomoottoriin. Ja tätä ruvettiin turbomoottoriin ja Blacklist-puikin viemistä Drag Weekille projektiin työstämään oikeastaan toissa syksynä. Ja toissa talven aikana autolle tehtiin ihan älyttömästi hommia. Se tuli kokonaan uusi turvakehikko, millä nyt saa ajaa 6,5 sekunnin aikoja. Eli siitä nyt ei varmasti tule jäämään kiinni. Ja moottorin osalta sitten tuli isot holsetit ja moottorin sisuskalut tilattiin sitten loppujen lopuksi ton Steve Morris Engineeringin kautta ja heidän speksaamilla osilla. Kyseisessä firmassa on aikamoinen tietotaito, sillä Tom Bailin monikertaisen Drag Weekin voittaja ja 5 sekunnin ajan kisossa ajanut auto kulkee tämän saman Steve Morrisin tekemällä moottorilla. Mutta jos mennään vielä tuon auton rakentamiseen, niin kaikkihan näytti tosi hyvältä tai nyt voidaan puhua jo toissa talvena, vaikka aikataulu oli tiukka. Ja siihen asti kaikki meni vielä ihan ok,
kunnes oltiin menossa moottorin kanssa dynoon. Tuli rajoite. Meillä kävi siellä niin onneton tuuri, että jälkitarkastuksessa niin ja moottori oli jo dynopukissa ja sitä oli jo ajettu siinä, niin kiristettiin yksi kannessa olevista pulteista väärään momenttiin. Oikeastaan väärän infon takia, että johtuen siitä, että Jeseli antoi määrätyn arvon ja autossa on Brodixin alumiinikannet, niin Brodixi antoikin taas sitten pienemmät momenttiarvot, joten tavallaan saatiin korkkaamaan ne kannen jengat siitä ja niitä ei pystynyt millään helikoilla paikkaamaan. Eli oli sitten poraus ja liimaus, jengan liimauskeikka sit siinä. Ja tässä kävi nyt semmonen homma, että motille oli varattu silloin se dynatusaika ja se oli Sami Pittaniemen penkissä ja Sami on niin kiireinen äijä, että kun me ryssittiin tavallaan se meille varattu aika, niin seuraava vapaa-aika oli vasta kuukauden päästä. Ja tässä kohtaa niin homma rupesi sitten, aikataulu kiristyy aika huomattavasti. Mutta loppujen lopuksi me saatiin kuitenkin moottori sitten dynotettua. Meillä oli pieniä öljynpaine. Ei varsinaisesti kokonaan puuttunut öljypainetta, mutta sitä oli vähän vähemmän kuin aikaisempina vuosina. Ja tää jäi edelleen vähän niin kuin mysteeriksi. Et siinä nyt epäiltiin erinäisiä asioita. Öljypumpun tehoa ja sitten alakerran laakereiden välyksiä, mutta sitä nyt ei ikinä oikein saatu selville, että mikä siinä oli. Pääaset moottori kuitenkin toimii ihan ok. Ja motti saatiin dynotettua siellä lopulta ja se tuottikin enemmän kuin tarpeeksi tehoa ja etenkin ihan pimeästi vääntöä. Ja sitten sitä ruvettiin kampeen itse autoon kiinni ja tässä kohtaa oltiinkin jo pitkälle koronakesää siinä menty, että päästiin ensimmäiselle koeajolle. Meillä oli tiedossa silloin, että autossa kiinni ollut ilokaasumoottorille sopiva turbiini, mikä on Neat Sciencein ihan niin kuin on vissiin 3,5 euron turbiini uutena ja vielä tämmönen purettava malli, niin millä kaverit on aikaisemmin ajanut jopa 7 sekunnin aikoja autolla, niin se siltikään ei ole sama asia turbomoottorissa. Ja tää oli niinku tietoinen juttu, mutta meillä ei ollut muuta turbiini siihen ja haluttiin päästä mukaan koeajolle ensimmäistä kertaa ottaa siitä nyt testiä miten auto yleensäkin toimii ihan kokonaisuudessaan. Ja autohan toimi todella ja kaikkien yllätyksestä äärettömän hyvin. Eikä minkään näköisiä vesi- tai öljyvuotoja, mikä oli Paavola Sepollekin suuri yllätys. Että hän oli ihan varma, että kun noin suuri muutos ja auto rakennetaan täysin uusiksi yhden talven aikana, niin siitä ei voi niinku selvitä ongelmitta. Tai ilman niinku jotain selkeitä pikkuvikoja. Mutta autossa ei ollut mitään vikaa. Se toimi pirun hienosti, se lähti hienosti viivalta. Et sit tosiaan 100 metrin kohdallahan huomattiin jo, että turbiini luisti. Kierrokset oli heti tapissa. Ja oli tietoinen juttu, että tämä turbiini oli se heikko kohta siitä, että se ei kestänyt noita uuden moottorin hirveitä vääntömääriä. Ei mitään, meillä on päivä pulkas. 4 vetoa vedetty ja auto suurin piirtein ainakin ehjänä, jos ei nyt löydy jotain yllättävää tuolta, mutta pitää olla tyytyväinen tähän ekaan testipäivään. Turbiini meillä luistaa tosi rajusti, että ei toi niinku 100 metrin jälkeen rupea jo niinku paukkuun rajoittaa. Mutta kyllä mä oon niinku enemmän kuin tyytyväinen. Tässä on niin paljon painettu duunia ja
valvottuja öitä, että tää kyllä oikeasti palkitsee. Tästä voi jatkaa.